Moro! Tässä on TV-persoona Suvi West. Ja kirjailija Esa Salminen. Ja me ollaan täällä yhdessä nyt vähän pohdiskeltu, että... Ihan yleisen inhimillisyyden ja... Rakkauden... Tähden Suomen pitäisi ottaa paljon enemmän pakolaisia. Ja me olemme molemmat sitä mieltä, että kaikki ovat tänne lämpimästi tervetulleet. Niin, ja sitä paitsi eikö suomalaiset itsekin ole vähän niin kuin maahanmuuttajia, tulleet saamelaisten maille? Niin, me ollaan oltu kyllä aika kauan jo toisten mailla, joten meillä on tavallaan kokemustakin siitä. Suomi says welcome. Welcome.